hieno aloitus. Siinä on tuo parta-agama. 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 Ja heippa. Heippa, heippa. Heippa, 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 heippa. Nyt on kuukaus. Kynnetkin tällä videolla. Oli vihdoinkin energiaa ja aikaa ja motivaatiota värkätä nämä, niin värkkäsin ihan tätä videota varten. Naapurissa tapahtuu taas jotain, joku muuttaa tai en tiedä mitä riehuvat tuolla, mutta aina just silloin kun rupeaa kuvaamaan, niin alkaa hirveä metakka. No, ei voi mitään. Mennään tälle. Mitä on? Nyt kuuluu jotain kissastakin. Aina jotakin häiriötekijöitä. Mutta tämän videon tarkoitus on siis, että mä luen teille yhteensä 20 random faktaa, mitä mä oon tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta etsinyt ja valitsin siis nämä 20, koska nämä oli mun mielestä semmoset, no mun mielestä mielenkiintoisimmat ja semmoset, että mitä ihmettä, sellaiset faktat. Niin mä luen näitä faktoja teille. Ja sitten mä ajattelin nyt tällä videolla tehdä tästä viukasta ääniä, koska tästä lähtee kivoja ääniä. Niin. Eipä sitten muuta kuin nyt. Mä aloitan täältä lukemaan. Ja tuttuun tapaan sä voit sulkea silmät, jos haluat. Ja ottaa oikein rennon asennon siellä. Tässä on muuten hieno sormus. Tää on hieno, mutta mä luulin, että tässä tää sitä killuisi niinku enemmän ja lähtisi semmonen ääni. No vähän, mutta mulla on se mun Kalevala-sormus, joka mä unohdin Tampereelle kaverin luo, niin mä en tiedä milloin mä sen saan sieltä takaisin, niin sitä odotellessa. Mä tiedän, että tykkäsitte sitä äänestä, mikä sitä lähtee, niin toivottavasti mahdollisimman pian saan sen takaisin. Mutta joo, mä aloitan nyt lukemaan täältä faktoja, random faktoja. Fakta numero 1. Hummereiden veri on sinistä.
yksi purkillinen maapähkinävoita. Tarvitaan noin 540 pähkinää, jotta voidaan tehdä yksi purkillinen maapähkinävoita. Tarvitaan noin 540 pähkinää. Numero 4. Aurinko on suunnilleen 400 kertaa suurempi kuin kuu. Aurinko on suunnilleen 400 kertaa suurempi kuin kuu. Tässä näköjään samalla tulee vähän viittomia opeteltua teille. Numero 5. Hunaja. Ei pilaannu. Tuonkin itse asiassa tiesin.
Eläimet, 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 eläimet voivat olla allergisia ihmisille. Allergisia ihmisille eläimetkin voi olla. En sitten tiedä mitkä kaikki eläimet, koskeeko tää tiettyjä eläimiä varmaan vaan. Mä siis osaa näistä siis todella niinku luin enemmänkin, mutta mä en nyt sisällyttänyt sitä niinku enempää tietoa näin, että mä vähän ajattelin, että saatte itse myös tutkia asioita. Mä olen tosi utelias ihminen ja mä tykkään lukea kaikenlaisia ihan random faktoja ja pelitietoja ja niin te saatte nyt sitten itse myös vähän googletella ja lukea lisää. 16. Kammottava tieto. Strutsin silmä on isompi kuin sen aivot. Isompi kuin aivot. Aivot. Seitsemäntoista. Ketsuppia myyntiin aikoinaan lääkkeenä. Lääkkeenä. Kahdeksantoista. Vesinokka, eläimet. Vesinokka, eläimet. Hikoilevat. Maitoa. Minä hikoilen ihan Ikea. Tää väliin tämmönen ihan sanon vaan, että tänään oli ihana, kun lämpötila oli laskenut noin 20 asteeseen, sitten vähän oli satoa ja tuulia pilvistä, niin tuntunut aivan ihanalta se, mutta nyt kuitenkin täällä kämpässä on vielä lämmin ja huomenna on vielä varmaan lämmin päivä ja niin vielä Ikea kyllä pukkaa täällä sisätiloissa. Haluaisin, että jo helpottaisi helle. Olisi paljon helpompi olla ja säälittää myös nuo kissat, kun niilläkin on kuuma. Vaikka kaikenlaista viilennystä minä oon niille täällä keksinyt ja vettä on runsaasti tarjolla, mutta silti. Ja tämä oli tosi kummallinen fakta, mutta siis tosi mielenkiintoinen just sen takia, että se on niin kummallinen. 19. Komeetat haisevat muun muassa mädäntyneiltä kananmunilta. Ja tästä luin, että vähän enemmänkin ja muistelin, että se haju on siis semmonen mätä kananmunaa
Norsu. Norsu, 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 norsu. Mietti, että yksi kehonosa voi painaa saman verran kuin kokonainen eläin. Norskihan, eikö se paina monta tonnia? Monta tonnia. Monta tonnia. Siinä oli sellaisia palkkatavaroita. Mun mielestä oli tosi mielenkiintoisia. Toivottavasti oli sustakin mielenkiintoisia. Sitten ajattelin tähän lopuksi vielä. Ei ole pitkään aikaan nyt tullut vedettyä täältä sammakkokorttia meille kaikille. Sammakko. Niin nyt olisi aika ottaa täällä sammakkokortti randomisti. Joku. Katsotaanpa sitten. Vähän sulkuna. Vähän niinku sulkuna. Tuo. Ai, tällä tuli hieno kortti. My trauma doesn't make me less lovable. My trauma doesn't make me less lovable. Eli siis käännettynä minun traumani, se että mulla on joku traumani, ei tee minusta vähemmän rakastettavaa. Minun traumani ei tee minusta vähemmän rakastettavaa. Ja se on tärkeää muistaa. Meillä monella voi olla hyvin eri syistä erilaisia traumoja, jotka sitten vaikuttaa vieläkin omaan elämään ja varmaan voi ihan elämän loppuun asti vaikuttaa jollain tasolla, niin se ne traumat tai trauma ei tee sinusta eikä minusta vähemmän rakastettavaa. Me ollaan silti rakkauden arvoisia kaikki. Olipa trauma mikä vain. Tämä oli hyvä muistutus sitten. Joo, tämä oli vähän tämmönen video, että all over the place. Olen all over the place. Mutta toivottavasti tykkäsit kuitenkin tämmöisestä pääpistosta taas. Nyt kun toivon ja rukoilen ja pyydän, että tämä helle helpottaa, niin pääsisin kuvaamaan. Täällä ei
huonosti hyvin eri syistä.